Hei vaan kaikille. Olen kirjailija Harri Istonmäki. Olen tänään kertomassa ja vinkkaamassa yhdestä uusimmasta lastenkirjastani, jonka nimi on Sipsu, teatterihamsteri. Se perustuu osittain tositapahtumiin. Tarinan päähenkilö nimittäin on hamsteri nimeltä Sipsu. Multa löytyy muun muassa Sipsu-niminen hamsteri. Kaiken kaikkiaan mulla on 22 lemmikkieläintä. Mulla on lemmikkieläimiä koko ikäni. Laumaani kuuluu 22 lemmikkieläintä. 2 ponia, 4 koiraa, 11 marsua ja loput on hamstereita ja kerviileitä. Ja yksi heistä on Sipsu. Tässä tarinassa Sipsu seikkailee raunioituneessa linnassa, joka toimii teatterina. Ja täällä teatterissa on näyttelijöitä, teatterin johtaja, teatteriohjaaja ja näytelmäkirjailija. Näytelmäkirjailija on nimeltään Hapsipää. Hän on Sipsun paras ystävä. Sipsu tuo teatterille tosi paljon onnea ja varsinkin näyttelijät rakastaa Sipsua. Teatterin johtaja on nimeltään Rouva Mölypää ja hän hieman epäilee, onko Sipsusta onnea. Mutta kun tarina on mennyt loppuun, hänkin on toista mieltä. Tässä tarinassa Sipsulle sattuu pieni haaveri, pieni moka. Hän nimittäin sattuu hätäpäissään silppuamaan ja jyrsimään tekeillä olevan näytelmän käsikirjoituksen. Ja hän joutuu pulaan. Mutta ei hätää, Sipsu on neuvokas ja häntä auttaa myöskin hänen paras ystävänsä Hapsipää. Ajattelin lukea teille pienen pätkän Sipsu teatterihamsterin alusta. Teatterihamsteri. Minua kutsutaan Sipsuksi. Olen nopea, sukkela ja karvainen. Olen hamsteri. Asun teatterissa. Siksi minua sanotaan teatterihamsteriksi. Tuon hyvää onnea teatterille. Paitsi nyt, kun olen joutunut pulaan. Majailen pienessä häkissä ja olen tulitikkuaskin kokoinen. Rakastan jyrsimistä. Parempaa en tiedä kuin juosta etsimässä jyrsittävää. Silppuan löytämäni paperit ja pahvinpalat. Joskus minua kutsutaan silppuriksi. Silputusta paperista teen kekoja, joiden sisälle kaivan tunnereita. Joskus olen yksinäinen. Häkkini on teatterin tornissa. Kun herään, alan etsiä kavereita. En ole vielä löytänyt ketään. Taidan olla teatterin ainoa hamsteri. Toisinaan säikähdän kovia ääniä. Teatterissa on uusi johtaja, Rouva Mölypää. Hän ei pidä minusta. Yhtenä aamuna hän kapusi torniin ja sanoi herra Torttutukalle, teatteri ei tarvitse rottia. Herra Torttutukka on teatteriohjaaja. Hän pitää minusta. Hän on aina hyvin rauhallinen. Herra Torttutukka puolusti minua. Sipsu ei ole rotta. Sipsu on hamsteri. Älä viisastele, Torttutukka. Hankkiudu jyrsiästä eroon. En voi, totesi herra Torttutukka. Lapset uskovat, että Sipsu tuo teatterille onnea. Hän korjasi huivia päässään. Hän on pieni, pyöreä ja silmälasipäinen. Onnea ei ole olemassa, tiuskaisi Rouva Mölypää. Hän korjasi silmillä luiskahtanutta perukkiaan. Arvostan teatteria, joka on siisti, muistutti Rouva Mölypää. Jyrsijät eivät ole siistejä. Rouva Mölypää nuuski minua. Menin vikkelästi häkkini nurkkaukseen. Hapsipää. Tornihuoneeseen kapusi Hapsipää. Hänen korvansa takana oli sulkakynä. Minä olen eri mieltä, hän totesi. Hapsipää kirjoittaa teatterin näytelmät. Hän on hassu ja iloinen tyttö. Hapsipää tuo minulle joka päivä kurkkua, jyviä ja vaihtaa veden juomapullooni. Tyttö jaksaa pitää minulle seuraa. Rouva Mölypää huomauttelee koko ajan, että Hapsipään pitää kirjoittaa enemmän.
Minä olen Hapsipään ainoa ystävä. Ja nyt hän puolusti minua. Hamsterit ovat siistejä, kertoi Hapsipää. Väitätkö, että olen väärässä? Tulistui rouva Mölypää. Väitän, mutta väärässäolo ei ole vakavaa. Hapsipää nauratti. Rouva Mölypää muokkasi peruukkia päässään. Hän kiersi tuhahdellen ympyrää. Sinun on paras keskittyä näytelmän kirjoittamiseen, rouva Mölypää sanoi. Hän poistui kolisten alakertaan. Tiesimme, minne hän meni. Aina kun teatterijohtaja Mölypää pahastui, hän riesi puutarhaansa hoitamaan kaktuksia. Puutarha oli rouva Mölypään suosikkipaikka. Hän seitti lempeästi. Kaktukset osaavat olla vaatimattomia. Mä olen tehnyt tähän kirjaan tekstin lisäksi myös kuvituksen. Ja tässä kuvassa nyt näkyy rouva Mölypää ja siellä näkyy myöskin Hapsipää. Ja tässä näkyy Hapsipää ja rouva Mölypää muhkean perukkinsa kanssa. Edellisellä sivulla on myöskin Mölypää. Sitten siellä on myöskin herra Torttutukka. Ja tässä löytyy Sipsu. Tämän näköinen kirja. Jos te haluatte tietää, mitä Sipsulle, Hapsipäälle, herra Torttutukalle, rouva Mölypäälle ja myöskin vaaralliselle kissalle Musta Rudolfille tapahtuu, tutustu kirjaan Sipsu, teatteri Hamsteri. Hei hei!